on mielenkiintoinen setti luvassa. Mies Texas Pete kastikkeiden takana, niin Paulseni Hese laittoi viestiä, että hei, perällä tuppas syömään, mutta semmoisella twistillä, että tuo ruuat itse tulles. Mä kävin kaupassa hakemaan mun mieleiset raaka-aineet ja mestari lupasi itse laittaa saakka. Katsotaan mitä siellä on tarjolla ja mitä se näistä loihtii ja kestääkö yli 20 minuuttia. Moro. Sieltä saapuu keittiöön. Perälä Juha, kai sä mut tunnet. Ai. Kato mitä mä oon hakenut. Moro se. Kiitos kutsusta hei. Upeeta, että tulit Vaikkakin joudun itse ostaa eväät, mutta... No, mutta mä lupasin, että tehdään niistä jotain. Se on kyllä. Ja sinä, jos kuka, niin sähän oot tunnetusti aika tarkka siitä, mitä sä syöt tietyllä tavalla. Pitää olla helposti tunnistettavaa ja sen takia mä oon tässä nyt jännittänyt koko aamupäivää, että mitä sä tuot. Että kaikkea tätä vihreät mulla on, mikä ei normaalisti kuulu sun settiin, mutta katsotaan mitä sä oot nyt tuonut. Hanhenmaksa ja mitä täältä löytyy? Olisiko hanhenmaksa palleroita niin kuin Turhapuro sanoo? Ois muuta, mutta mä en tiedä miten ne näyttää. Mutta siis joo, ei tarvitse ne on kalliita. Ja ne on nimenomaan ei mitään Chateaubriand hommia. Lähdetään tämmöisellä ihan perinteisellä sillä kastikkeista parhaimmalla. Eli ketsuppi eli kede. Todella klassikko. Tämmönen punainen purkki. Okay. Joo. Käytätkö lähes kaikkeen, kun muun muassa tarina kertoo, että kollegasi Tuke Ritokoski käyttää jopa pihvillä? Siis oikeastaan ainoa mihin mä en laita niin on maksalaatikko. Okay. Se on no perunalaatikko, porkkanalaatikko jos puhutaan noista, mutta siis kaikki kana, liha, pasta. Kaikki. Käy. Sitten ketsuppi johdannainen. Eli tomaattipyresetti. Joo, muttia, vähän murskaa, okei. Joo, legendaarinen. Sitten tämmönen salottisipuli. Onko tää normisipuli? Se on normisipuli, mutta oikein hyvä valinta. Yksi mun lemppareista. Mä tykkäsin salotti-nimestä, se on kiva. Sitten. Noniin. Pastaa, okei. Vähän niinku spagettia, mutta vähän niinku laadukkaampi. Se on tommonen vähän putkipastamainen, okei. Se on vähän, nyt isi oli laittanut rahaa tilille, niin pystyy vähän. Sitten hei tietenkin pikku parmesaani siihen. Parmigiano, joo, se on siinä. Ja se kaikista tärkein, eli J-liha. J-liha. Onko muuten, myös tästäkin on kuullut tarinan, J-liha, niin onko se niinku Juhan liha? Että onko tää, elikkä onko jauheliha ainoa, mitä sä syöt ja mitä sä yleensä teet? Ja mistä se itse asiassa johtuu? Mä veikkaan, että onko se siitä nopeudesta vai onko se siitä vaan, että sä tiedät, että se on aina kypsää? No joo, siinä on itse asiassa kaksi juttua. Okei, ihan rehellisyyden nimissä, silloin kun legenda lähti elämään, niin silloin mä söin noin 500 grammaa per päivä. Ja tämä ei olisi yhtään liioiteltu. Mutta se oli pelkkää tähän, eikö se ollut pelkkää protskua? Mä toivoin ja yritin, että se olisi mennyt siihen, mutta se oli sillä lailla, että mä nopeasti, just se, että se on nopea, helppo tehdä, se maistuu mun suussa aina hyvälle. Mutta nyt mä nykyään vähän vähemmän. Mä oon kattonut kaikkia lihadokkareita. Mä en ihan niin paljon syö, mutta kyllä toi on semmoinen varma, että jos haluaa mikä maistuu mun suussa hyvälle, niin se on aina toivo. Joo, ja näähän on ihan hyviä juttuja. Mutta jotta tää ei menisi helpolla, mulla olisi sullekin snadi yllätys. Okei. Nyt pidä pöydästä kiinni. Mä pelkästään liittyykö noi veitset siihen? Joo. Teit mulle kravatin. Jos me vaihdettaisiin tää perinteinen jauheliha ja tehtäisiin se bolognese kasviproteiinijauhelihasta, eli ei eläinperäisestä. Sä näet, se näyttääkin samalta. Joo. Nämä on valtavasti kehittynyt ja mä haluaisin yllättää sut. Tää makumaailma on ihan samanlainen, se purutuntuma on samanlainen ja sen takia mä pyysin sut tänne, koska mä arvostan sun kokemusta jauhelihamiehenä niin sanotusti. Niin uskaltaisit sä, että me kokeiltais, ja mä annan lupauksen, mä oon antanut aina lupauksen tässä keittiössä, että mikäli se lopputulos ei ole susta hyvä, niin istut alas, tuossa on keltainen tuoli hetkeksi aikaa ja mä teen uudestaan sen saman siitä alkuperäisestä. Naturally minced pea-based, okei. Siis, no, mä otan ton haasteen vastaan ilman muuta, mutta mun on pakko sanoa siis, tuossa taannoinhan männä kesänä, niin teikäläinen teki isolle meidän setille, oltiin golfkentällä, niin teit burgereita. Ja mä edelleen kannan siitä ylpeyttä itselläni, että mä sanoin heti meidän pöydässä, että tää ei ole normaali, tää ei ole niinku oikeita lihaa. Mä en tiedä mitä tää on, mutta tää maistuu hemmetin hyvälle. Ja siis se on ihan vilpittömästi, se maistuu todella hyvälle. Ja se oli hyvä. Mä en tiedä edelleenkään mitä se oli, mutta jos tää menee sinne samaan kategoriaan, niin mä veikkaan, että ei sun tarvitse tehdä mulle tosta alkuperäisestä. Loistavaa. Mä otan haasteen vastaan, koska muun muassa jo edesmennyt kokki Kolmonenhan ei tunnistanut silloin, kun hänelle maistatettiin, mitä se nyt sitten oli, näitä härkisjuttuja tai muita.
Niin mä ihan mielellään katson. Sä oot oikein, ja mä oon mennyt siihen samaan miinaan ja tässä kyseisessä tapahtumassa, missäkin olit, niin ideahan oli, että kaikki menis siihen vipuun. Ja näin päin se on kivempi tehdä. Jauhelijan mies. Jauhelijan niin mies, tarkka. sulla oli pieni ehkä hantsi siitä. Mutta jos me siitä lähdetään liikkeelle, että tehdään tää ja kokeillaan. Joo. Mahtavaa. Mahtavaa. No niin, nyt lähdetään käyntiin sillä, että itse asiassa me voitaisiin tehdä silleen, että kun sä oot jauhelihamies, niin kuin me puhuttiin, niin sä voisit ottaa haltuun tämän paistamisen. Joo. Ja tässä mä haluan näyttää sulle sellaisen jutun vaan, niin siksi mä laitan tänne pannulle, että kun näissä tuotteissahan pitää olla, niin kuin sä sanoit äsken, että sä ostat monesti sikanautaa jauhelihana, niin siellähän pitää olla silloin jotain rasvaa, niin kuin siinä se possu tuo sen rasvasuuden siihen. Kyllä, niin näissä on seassa kookosöljyä. Eli tässä ei tarvi lisäillä sitä. Voi lisää öljyä, mutta tässä ei tarvi vaikka voita laittaa siihen paistamiseen. Niin nyt jauhismies, näytä sun skillsit. Mä otan vettä ja pannaan toi pasta kiehumaan. Tää on mulle täysin eka kerta, kun mä moista ruskistelen, niin tässä se kesto kautta väri tai muuta, että onko mulla onko sen kanssa jotain semmoista nyrkkisääntöä? No kun sä näet, että se alkaa niinku ruskistua, nyt jos sä lopetat hetkeksi aikaa sen hämmentämisen, näet, että jossain se väri alkaa jo vähän muuttua. Joo. Siitä tulee semmonen niinku kermasen, rasvasen, vähän niinku oloinen, niin sit se alkaa olemaan hyvä. Okay. Mutta periaatteessa kiireessä sinne niinku sille ei ole väliä. Sä voit jo nopeasti lisätä kastiketta. Mä leikkaan vähän sipulia sinne nyt joukkoon. Samalla kun sä pyörität, niin laitetaan sitten nuo tomaattikastikkeet ja muut sinne perään. Nyt me laitettiin ne sipulit, niin siinä vaiheessa sinne kannattaa lisää ihan pikkasen öljyä sen takia, että me saadaan sitä paistopintaa myös sille sipulille. Se liha itsessään niin kuin ei tarvitse. Ja toi on siitä hyvä, että heti kun se näyttää, että ne sipulit on niin kuin kuulottunut, niin sitten sinne voidaan lisätä kaikkea muuta. Eli mitä me käytännössä sinne lisätään tässä vaiheessa, meillä on tää tomaattimurska ja sitten meillä on tuo ketsuppi, sitten me jatkomaustetaan sitä. Ja mä laitan noin pastat tonne kiehuun sitten samalla. Kerro vähän, mitä sulle niinku muuten kuuluu, se on radio, eiks niin? Sitä sä oot tehnyt vuosia. Sä heräsit aamuihin aika monta vuotta, eiks niin? Sä olit Suomen suosituimman radioshown tärkeä palanen, eiks niin? Mut mitäs nyt? No sit mä otin siitä parisen vuotta otin taukoa ja nyt mä oon tehnyt sit noita viikonloppuja, iltoja semmoista perällä asiakaspalvelua, jengi saa soittaa ja muutenkin laittaa viestiä. Se on niinku interaktiivinen ihan jatkuvasti ja eri asioista puhutaan, saa ottaa kantaa, saa kysyä mielipiteet, apua. On etsinyt, joku oli hukannut Remulta saaman rumpukapulan ja tiedätkö, joku oli hukannut jonkun tytön numeron ja niin kuin ihan laidasta laitaan tulee. Ja sitten tietysti melkein mensa, mitä nyt tulee 4. kautta tuossa noin, niin semmoisia TV-hommia, sitten erilaisia prokkiksia. Katsotaan tässä nyt sitten vielä, mitä tässä loppuvuosi tuo tullessaan. Onko se telkkarihomma, se melkein mensa, se on makea niin kuin formaatti, kun se on vähän erilainen visailuohjelma, niin onko se sen tyyppistä, mitä sä haluaisit tehdä? Joo, siis kyllä se on mä tikkaan tehdä tosi paljon TVtä ja mä menen aina vähän sen mukaan, mikä fiilis mulle tulee mistäkin ohjelmasta, mitä niinku tarjotaan tai kysytään mukaan. Et tosi paljon, enemmän mä oon sanonut ei kuin kyllä. Ja ei toistaiseksi nyt ole sillä vielä kaduttanut ne, että jos on sanonut ei. Et mä yleensä pyrin siihen, että mä en halua olla siellä TV:ssä sen takia, että mun naama on siellä, vaan mä haluan, että se on mukava tehdä. Ja mulla on itse semmoinen fiilis, että siitä voi joku jopa sit nauttia siitä ohjelmasta, mitä tulee tehtyä. Mutta nyt varsinkin toi melkein meissä on ollut tosi kiva sillä, että siinä on ihan sitä oikeata tietopuolta, sitten siinä vähän pidetään hauskaa. Ja sitten itsellä on, tietyllä tapaa mulla on iso rooli, kun mä kysyn, mutta mulla ei ole se hauskan miehen rooli siinä. Että mun ei tarvitse niinku stressaa sitä, että onko mä nyt hauska vai ei, koska kilpailijat ja ne pelit ja ne tuo sen viihteen, niin se on itselle tosi kiva, sillä kivaa vaihtelua. Tämähän on muuten nyt tähän näyttää ihan siis normijauhelihalta. Tästä ei niinku erota todellakaan. Ja mä uskon, että se maku suussakin, kun sä maistat, ja me saadaan toi juusto siihen niinku päälle. Ja niin kuin näet, nyt me annetaan hetken sen hautuun, mutta täällä on tärkeä se, että kun täällä on tää sipuli pehmentynyt, tämä meidän kasvisproteiini on sekoittunut tänne, meillä on laadukas tomaattimurska, mitä sä toit, ja hyvä ketsuppi, niin nyt ne on sekoittunut, mutta nekin tarvii sen pienen hetken rauhassa olla siinä ja vetäytyä, että se niin kuin maku tiivistyy. Ja mikä tässä on jälleen kerran niin hyvä, että sähän voit tehdä tällaisen soossin nyt itsellesi, ja tänään sä voit syödä puolison kanssa spagetti bolognese, niin kuin me tehdään nytte,
huomenna sä voit täällä samalla täyttää jotain takorullia, tai sä voit tehdä huomenna siitä lasagne, eikö niin? Joo. Mikäs muuten tässä se politiikka tavallaan, jos normaalisti ruskistan jauhelia, mä heitän sen jääkaappiin, niin mä en välttämättä niin kuin sitä lämmittäisi monta kertaa viikon aikana. Onko tää semmonen, niin kuin, että tää säilyy vähän vai mikä tässä on? Hieno kysymys, koska tähän on kiva vastaa. Se on just niin kuin sä sanoit, että kun se jauheliha, kun sä kypsennät, se ei mene huonommaksi siellä jääkaapissa kypsä, mutta se vähäinenkin rasva, mistä me puhuttiin aikaisemmin, kun sä tykkäät siitä niin kuin sikanaudasta, niin se rasva, kun se kovettuu pariin kertaan, niin se ei ole enää, se irtaantuu sitten seuraavalla kerralla, kun sä lämmität sen siitä. Okay. Eli käytännössä voisi sanoa niin, että se jauheliha jäähdyttämisen jälkeen, niin se kuivuu joka kerta enemmän ja enemmän. Joo. Et se sopii sitten jonkun pizzan päälle tai muut, missä sulla tulee se juusto. Mutta tässä ei käy sitä, koska tässä ei ole sitä niin kuin luonnollista rasvaa, mikä kuivuisi, vaan sinne on lisätty se ihan samalla lailla kuin nyt oltaisiin vaan lisätty öljyä tähän. Niin se pysyy myös kosteena, koska eihän tämä haihdu mihinkään. Katsotaan vielä, mikä meillä on tuossa pastas tilanne. Päästäänkö me kohta kasaan? Loistavaa, meillä alkaa olemaan. Mä huuhtelen noin pastat. Eikö sitä piettää, kun kippo heittää seinään, niin sitten me nähdään, että onko se valmista. Oliko se niin? Ei, mun mielestä aina piti heittää. Sähän matkustat kans paljon, mutta ennen kaikkea Jenkeissä, eikö niin? Kyllä. Sä tykkäät siellä, niin siellähän se kulttuuri on, että siellä syödään tosi isoja annoksia paljon. Voidaan vaikka tehdä niin, että tuossa tälle puolelle hyppäät tuohon, Mun työ on tehty nyt. No sun työ on tehty siinä, niin me tarvitaan tosta vielä toi. Niin kerro vähän siellä Jenkeissä, mikä sua siellä niinku viehättää? No siinä on periaatteessa montakin pykälää. Yksi on sellainen, mä oon vähän huono, mä oon lukenut ranskaa, mä oon käynyt kansalaisopistossa Italiaa lukemaan, mutta ne ei ole päässä. Niin englannin kieli on mulla tosi hyvä, niin sit mä tykkään, kun mä en oikein halua olla mestoissa, missä mä en ymmärrä, mitä ympäri puhutaan. Ja se on niinku yksi osa, ja kaikki nämä tämmöiset, mitä on erilaisia ruokapaikkoja, niin ne on jotenkin semmosia mun tyyppisiä, missä mä tykkään paljon syödä, niin se on, en mä tiedä miten se on, siitä on vaan tullut. Ja sitten se, että kun sä pääset sinne johonkin just Floridaan tai Kaliforniaan ja heität sen avoauton siihen ja lämmintä on ja toisella puolella näkyy vuori ja toisella on valtamerta ja sitten sulla on siinä hyvät ruuat ja muut. Se on niinku tavallaan se koko yhdistelmä, että mä oon jotenkin jäänyt siihen. Kato mitä meillä tapahtuu. Muutamassa minuutissa meillä on siinä sun tekemä bolognese-soossi yhdessä. Vähän erilainen pasta. Se, miksi tämä oli kiva, että sä olit ottanut tämmöisen pastan, on se, että kun sä sanoit, että sä et aina pastaa syö, niin välttämättä niin tämmöisessä ruuista on aika kiva, kun se pastan tyyppi sitoo vähän eri lailla makua ja näin poispäin. Mutta hei, tää on mulle jännittävä juttu, koska sä oot The J-lihan mies Juha Perälä ja Jumalan armosta, niin katsotaan mitä sä oot mieltä, maista se ja mieti se mielipide, koska mä alan sit duunaa J-lihaa sulle jostain millä läpi. Mä otan tästä tämmöisen pienen. Nyt onko rummun pärinää? Del Monte mies näyttää ehdottomasti. Näyttääkö Del Monte mies näin? Näyttää. Mä jäin kato vielä hieroon niinku texturia ja muuta siis. Eikö se ole tosi lähellä sitä? Mun täytyy, mä oon yllättynyt. Okay. Mä oon ihan rehellisesti, niin kuin mä sanoin, se bursa, minkä sä teit, se oli todella hyvää. Mutta mä oon silti tästä erittäin positiivisesti yllättynyt. Koska ihan jos mä en olisi nähnyt tätä ja muuta, niin kuin mä sanoin, okei, tuossa kun tehtiin, sehän näytti jauhelijalta. Mutta jos mä en olisi ollut näkemässä, että sä otit, mistä paketista sä otit ja muuta, niin mä luulen, että tässä olisi saatettu jopa olla nyt lähellä sitä, että mä en olisi arvannut missään vaiheessa, että mistä on tehty. Mä haluan korostaa sitä, siis samalla kun syöt on se, että pitää muistaa just se, että vaihdat sen jonkun proteiiniin tai sä vaihdat vaikka, niin kuin tossa on tiedätkö, kasvispohjainen kerma. Mutta ei sun tarvi niitä muita. Voihan siellä silti olla kananmunaa, siellä voi olla juustoa, siellä voi olla voita. Kun voin paistamisessa saa erilaista makua kuin öljyn paistamisessa. Mennään vanhalla kaavalla. Mä alan siivoa ja sä saat syödä sen ja palataan siitä asiaan ensi kerralla. Mutta itse asiassa messiin vielä johonkin, tiedätkö? Loistavaa. No sitä jää tonne kattilaan, me duunaan sulle boksiin. Joo, tää toimii. Oikeesti. Kiitos.